Morjesta vaan kaikille vielä tähän perjantaista iltaa vielä ja kello rientää, se on jo 18.51, onko tämä 7 kelloja. Mulla on täällä kauheasti hommat menossa täällä vielä. Mä nyt otinkin sitten, kun mä ajattelin, että mä en sitä ota, mutta mä sitten otinkin tuossa samalla. Katsotaan nopeasti, niin kun tästä akku loppuu, niin otin ton nurkan tuolta, avasin tän nurkan, avasin tän, katoin tänne, mitä tänne kuuluu. Otetaan sinne nyt nopeasti valo teille, että mitä tonne nurkkaan kuuluu. Avasin ton jo nyt, että mitä tonne nurkkaan kuuluu. Eli mitä tänne nurkkaan, oi vitsi, perkele. Mitä tänne nurkkaan kuuluu tänne. Niin kuvasin täältä, otin täältä pienen videota, katoin nää läpi. Täällä on hausee, 5/ hausee. Täällä oli hauseekin aika mukavasti pakoa ja kaikkia Freddy Ruukeria ja suomalaista, kaikkia tuolla on suomalaista tossa. Ja nyt tää on näin tyhjä tää, nyt se on näin tyhjä, tää on ollut ennen tähän asti. Tähän tolppaan asti se on ollut, tähän missä tää tolppa alkaa tämä. Tolppa loppuu, niin tähän asti tää on ollut täynnä tää leffo ja tämä näin. Sillä tätä saa kannen päälle sitten. Joo, mä en sitä ruvennutkaan. Aattelin, että mä en koske siihen ollenkaan, mutta sitten mä rupesinkin sitä touhuilemaan sitten tässä äkkiä näin nopeasti. Ja mä oon nyt täällä laittanut täällä. Täällä olen tällaisella teipillä, tällaisella sähköteipillä oon merkinnyt nämä laatikot, jotka lähtee pois. Niin mä oon nyt laittanut täällä yksi, ja täällä on vielä yksi, kaksi, kolme, tuossa on kolmas, 4, 5, 6, tuolla on 7. laatikko, tuolla 7 nurkassa lähti, tuossa on 8. laatikko, tuossa on lisää elokuvia, kauhea kasa, blu-rayta on siinä. Kattokaa nyt mikä hiton kasa tässä on nyt ja tästä ruvetaan kattoon sitten mitkä lähtee ja mitkä ei lähde sitten tässä näitä. Tämmönen mulla olisi täällä, muistakaa joku tän voisi katsoa uudestaan tänne. Tän elokuvan voisi katsoa uudestaan. Toi saa lähtee, tämä lähtee, tämä Wickerman lähtee, Nicolas Cagein Wickerman, jos onnet muistaa, toi lähtee. Sitten tämmönen Babypossu lähtee ehdottomasti, mikä päivä jollain maailma pysähtyy saa lähtee, ne lähtee pois. Tää mulla on jo kertaalleen, tämä näytettiin jo eilen, tämä Kauriin metsästäjä on 2 kertaa, niin se saa lähteä pois. Tämmönen saa lähteä pois. Tästä mä tykkäsin, mulla pitäisi olla tää Blu-raykin elokuva tästä. Denzel Washingtonin Book to Eli. Ihan hyvä elokuva. Tää on joku Alien versus Ninja elokuva, joku ihme näitä japanilaisten näitä Night Vision elokuvia, sitten oikein K-18 vielä on sitten joku Ninja ja Alien ja Ninja vastakkain. En oo kattonut, mutta saa lähteä viimeiselle matkalle toi. Siinä on jo tommonen kasa, siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja tossa on 7, toi voi olla 8 nyt tällä hetkellä. Tämä saa, tossa on 9. elokuva. Sitten tässä on tämmönen, tossa on jo 10. elokuva, 11. elokuva lähtee. Tossa on 12. elokuva, tuonne Peto saa lähtee. Predator 2 lähtee, se on jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tässä on 12, tommonen lähtee 13, tää mulla on jo moneen kertaan tämä, 13, 14, Avatar 15, Poratti 16, toi lähtee 17 elokuva, Ring saa lähtee 18, tossa on 19, tossa on jo 20 elokuva, 21 elokuva, 22 elokuva, 22, tossa olisi resi tämä 22, tossa on 23. Tossa mulla, toi mulla on jo, mutta ton Blu-ray mä ehkä pidän vielä. Ton suomalaisen mä pidän, tunnette ton. Sitten on, tää oli ihan hyvä elokuva, tänkin mä vielä pidän. Tän mä pidän vielä. Tästä mä en tiedä, toi saa lähtee. Eli nyt lähtee 2. 3.
Katsotaas nyt, mitkä lähtee pois. Yksi, kaksi, tossa on kolme, neljä, viisi, kuusi. Tossa on seitsemän elokuvaa. Seitsemän. Tossa tulee kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ja 24 elokuvaa on jo tässä. 24 elokuvaa, mitkä lähtee pois. Tästä mä en ole ihan varma vielä, toi nyt jää harkintaan. Tämä ei, Rambo ei lähe. Pumping Ironi ei lähe. Mikäs tää on? Akuankan joulu ei lähe. Van Dammelta ei lähe tämä. Tämä ei lähe. Steven Eaglen kuoleman merkki ei lähe. Tämä ei lähe. Täydellinen sotilaat ei lähe. Sitten, mikäs täällä lisää tulee, Iron Maiden ei ole lähössä, Fight Club, mulla on jo monen kertaan, se saa lähteä, 2.5 ei ole lähössä, ei ole lähössä, 2.6, 2.7, nämä ei ole lähössä mihinkään, nämä menee tuonne hyllyyn, että ne on siellä. Sitten olisi tämmönen kuin oikein Monty Pythoni, tämmönen kirja kuin Monty Pythoni, mä en usko, että mä sitä laitan nyt pois. Sitten oli Tom Cruise, tämmönen kuin Cocktail, ihan loistava elokuva, ei ole lähössä. Eikä ole lähössä tää Texasin moottorisahamurha ja Blu-ray ja 3D ei ole lähössä. Clint Eastwood ei ole lähössä. Likainen Harry ja murhapistooli ei ole menossa mihinkään. Fast Food ja National Tario toisaa lähtee. Jack Nicholsonin Käenpesä ei ole lähössä. Sitten on hyvä sotaelokuva kuin Veteen piirretty viiva. Missä tässä räjähtää perse, miten perse räjähtää, niin näkyy tässä elokuvassa, miten räjäytetään oma perse, niin se on tässä elokuvassa, se näkyy tässä elokuvassa, miten se räjähtää, on tässä elokuvassa. Veteen piirtyvä ei ole lähössä, taksikuski ei ole lähössä. Sitten tässä on toi Tom Lundgren ja sitten Random Lee on tässä, on huikea elokuva, tämä saa lähteä, toi. Tämä lähtee, mutta täällä ei ole 3D-lasit, ei kun on täällä 3D-lasitkin. Joo, täällä on kaikki 3D-lasitkin on täällä vielä, että kyllä, ne lasitkin on täällä vielä sitten, että kyllä lasit löytyy, ihan kaksin kappaleen löytyy lasejakin sitten tälle elokuvalle sitten, jos ihmetellään, että oliko lasit tässä mukana, niin on täällä kaikki. Tämä lähtee kans. Van Dammen tämä ei lähe, Ulter Soldar. Vuoren paras kauhuelokuva saa lähtee. Armoton maa ei ole lähdössä. Pulp Fiction ei mene, Arskan Konar ei ole lähössä, no Fight Club, mulla tää jo moneen kertaan saa mennä, Texasin moottorisahamurha ja kakkonen ei ole menossa, eikä ole menossa Clint Eastwoodin tämä. Mikä? Kalpea ratsastaja ei ole menossa, sitten on Lindwusturi, Lainsuojaton ei ole menossa, Van Dammen JVC, eikö JCDV ei ole lähössä. Sotaelokuva ei ole menossa ja tämä saa lähteä, tämä T1ETG, tämä Nicolas Cagein elokuva, niin noi lähtee ainakin pois. Joo, tossa on nyt tommosia, kyllä sitä leffoja tuli tuota arkustakin, tuli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, ja 32 on tässä. 32 elokuvaa on nyt jo tässä, mitkä mä otin tuolta arkusta. 32 elokuvaa otin arkusta, mitkä nyt lähtee pois. Ne on jo rankattu pois tuon.
32 elokuvaa näin nopealla matikan laskulla niin lähtee pois. 32 elokuvaa oli siinä. Sitten lattialla on lisää. Paljon tässä on sitten 1, 2, 3. Ei lasketakaan näitä vielä. Siinä oli 32 elokuvaa tossa. Joo, oliko siinä kaikki nyt sitten, mitä mun piti katsoa? Oli. Siinä oli kaikki, 32. Niitä oli sen verran, oliko mulla muuta sitten katsottavaa lisää? Ei ollut, kun siinä oli kaikki. 32. Aha, täällä oli vielä yksi elokuva tänne pöydälle laitettu. Pöydällä oli tämmönen yksi elokuva. 34 on nytte. Ei kun 33 on nytte. 33 elokuva oli siinä. 33, oho, 33 on siinä. Sitten 33, 34 ja 35. Nyt on 35 elokuvaa tässä. Yhteensä 35 elokuvaa, kun siinä on kaksi elokuvaa siinä yhdessä, niin siinä on 35 nyt. 35 on kaiken kaikkiaan elokuvia, mitkä nyt sitten poistoon. Jep, kyllä niitä elokuvia on sitten. Aika uskomattomasti täällä on elokuvia. Nyt mä oon nyt vähän sen jo saanut jo noi elokuvat vähän niin kuin katottua sitten. Noi elokuvat, mitä tuossa nyt mulla tässä lattialla on, niin nämä voisi takaisin nostaa tuonne. Mä nostan ne tuonne arkkuun, nämä elokuvat, mitä mulla tässä lattialla nyt on tässä, niin mä nostan ne takaisin tuonne arkkuun, että ne ei sitten lähde tai laita ne tuonne sillain katsottava hyllyyn, mutta ei se mitään. Tällaista. Kyllä tässä jatkuu vielä tämä videoiden lärääminen, että mulla on nyt aikaa lärätä nämä videot siihen malliin, että sitten mun ei tarvi enää lärätä näitä, kun vaan ottaa maanantaina kantoon tosta noi kassit, ottaa maanantaina täältä kantoon sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tosta 8, tosta tulee 9 kassi, 9 kassia ainakin lähtee uskomattomasti elokuvia pois. Että tämmöistä tällä kertaa tässä näin. Että siellä vaan moni ihmettelee, että ei siellä tehdä yhtään mitään, siellä vaan maataan niin saatanasti perse homeessa. Eikä tehdä yhtään mitään, kun ulos olisi voinut lähteä liikkumaan ja pyöräilemään. Niin kyllä täällä hommaa on niin saatanasti. Näin. Moni ei vaan tajuu tätä hommaa, että minkälainen homma tässä on katsoa. Käydä nämä elokuvat läpi, yksitellen käydä läpi, mitkä lähtee, mitkä ei lähde, ja laittaa ne sillä järjestykseen noihin laatikoihin, että kun mä vaan nappaan ne sinne mukaan, ja sitten autolla on the road, auto käy niin saatavasti eteenpäin. Niin moni ei vaan ymmärrä tätä, kuinka minkälainen homma tässä on tässä hommassa, kun tää on lähtenyt meikäiseltä vähän lapasesta, tää elokuvahomma on lähtenyt lapasesta. Moni ei tätä vaan tajua sitten, kun ne ei tätä... Sitten kun ne pystyy tämän näkemään tämän homman, että miten tämä homma menee, niin sitten vasta tajuu, että minkälainen homma tässä on, tässä elokuvasysteemissä on. Sellaista. Joo. Kyllä tässä vielä hommaa on näiden elokuvien kanssa lärääminen. Ei tämä ole tästä näin vaan sormia napsauttamalla se homma on tässä, että mä vaan napsautan sormia ja tämä homma on ihan tässä näin puenosti. Näin. Ja mä vielä pelasin 2 tuntia tänään. Ajatelkaa, 2 tuntia mä oon pelannut. Niin. Niin kyllä tässä hommaa on ollut tälle päivälle ihan tarpeeksi, vaikka mä en ole pyöräillyt ja liikkunut missään. Näin. Mutta ei tässä nyt sen ihmeempää sitten, että nyt on saatu, nyt mä oon vihdoista ja viimein saanut tämän homman tehtyä, mikä mun olisi pitänyt jo kauan aikaa sitten tehdä ennen tätä tilannetta, ennen kuin tämä pandemia iski tänne Suomeen ja iski muualle, ennen kuin tämä pandemia tuli tänne maapallolle, tämä pandemia, niin olisi pitänyt jo kauan aikaa sitten tehdä tämä elokuvarankkaus. Mun olisi pitänyt jo monta vuotta sitten tehdä tämä katsaus, mutta kun en ole saanut aikaiseksi itse niskasta kiinni ja katsottua näitä elokuvia pois, mitä mä kattelen ja siivotan noi elokuvat sitten vähän siistimmäksi, niin en ole saanut aikaiseksi tehtyä tätä hommaa nytten. Nyt vasta mä oon saanut tämän asian hoitaakseni tämän homman sitten. Ja joku ihmettelee meikäsen partatyyliä, kun parta lähtee tosta, täältä tulee pudisongit, parta lähtee tosta, tulee tänne, yhdistyy viiksiin, tulee taas tänne toiselle puolelle, täälläkin on pudisonkeja partaa. Ihmettelee mun tyyliä, että mikäs tyyli tää tällainen on. Moni vaan ihmettelee, että hei jaa, onko tällaista tyyliäkin. No kun meikäläinen voi tällaiset tyylit tehdä, kun
pystyy kasvattamaan tällaisia erilaisia tyylejä, kun parta kasvaa siihen malliin, että sitä voi muokkailla. Moni ei muokkaillekaan, kun ei parta kasva. Ei parta pahoille kasva ja jouhet joutaville. Näinhän se menee. Näin. Eikä jonneilla edes vielä karva kasvakaan jonneilla vielä, mutta ei siitä sen enempää. Näin. Ei ollut meikäläiselläkään vielä, kun tänne tuli tänne kaulaan. Sanottiin ammattikoulussa, että älä kasvata tänne, että se on niin saatanan ruman näköinen, että ihmisellä ei kuulu missään kaulassa olla parta. Parta ei kuulu kaulalle, kun meikäläisen yritti kasvattaa partaa, kun meikäläinen yritti ammattikoulussa kasvattaa, kun ei se kasvanut kuin kaulassa. Että mulla oli joku kaulaparta, ei se kuulu sinne. Partaa ei tänne kuulu. Niin. Sitten armeijan jälkeen se lähti sitten vasta sitten oikein kunnolla rehottaa. Sitten se lähti kunnolla tällä ei rehottaa, että sitten mä pystyin muotoilemaan partaa oikein kunnolla. Armeijan jälkeen. Mutta mä rupeen siivoileen tässä ja laittaa noi kasaan noi leffat ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Tällä kertaa täällä vähän siivoillaan ja saadaan leffat pois näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kyllä tässä on työmaata vielä kerrakseen. Ei olisi uskonut, että tässä on kova homma tämän leffojen läräämisessä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt ne on katsottu. Meille kaikki mun mielestä on katsottu, mitä mun pitäisi katsoakin. Enempää mun ei tarvikaan niitä katsoakaan enää. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Pidä lippu korkealla ja tanko liukkaana. Kyllä tässä vielä liikutaankin vielä kunnolla sitten. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän. No niin, täältä vielä uudestaan. Kun mä tuossa äsken jo kattelin, että mä olin kattonut kaikki elokuvat mukaan läpi. Sitten mä huomasin, että mulla on kaksi laatikkoa kattomatta vielä. Kaksi laatikkoja on aivan turvoksissa. Iso laatikko ja pikku laatikko. Nyt mä saan noista laatikoista kaksi laatikkoa vielä lisää, mitkä lähtee sinne liikkeeseen. Niin mä käyn nääkin vielä läpi tässä, että mitä näissä sitten on. Niin lähdetään tästä ruotimaan sitten näitäkin sitten. Voi morjesta pöytään tässä vielä. Miten tää nyt sais täältä nää leffat perkele pois, että mä pääsin kattoo nää läpi nää elokuvat täältä. Noi. Äkkiä sillä ettei ne kaadu noi mun systeemit kaadu tässä. No ja nyt mä saan tehdä tänne laatikkoon mä saan tehdä yhden laatikon vielä, mitkä tässä lähtee pois, niin mä pystyn tänne laittaa näitä elokuvia sitten. Näin. Näin vaan. Tää on sitten 10. laatikko vai 11. laatikko. En oo laskenut niin tarkkaan. Mutta kyllä niitä nyt lähtee sitten oikein rankalla kädellä sitten. Näin. Näin. Noin ja noin. Noin mä sain tästä laatikon taas, että tohon vaan teippi tohon laatikon kylkeen, niin tiedetään, että se lähtee sitten pois toi laatikko. Ja lisää katsotaan, mitä täällä on sitten. Tässä on kissa vieköön, se ei lähe. Onnenmaat ei ole lähössä. Toi, mikä tää oli? Akvaariorakkaus ei ole lähössä. Eikä lähe toi. Eikä lähe suomalainenkaan. Ei 12 apinaa lähe mihinkään. Eikä tuntematon sotilas. Eikä Mauri Kunnas. Täällä olisi joku tämmönen. Hitsin toisaa lähtee. Täällä on Hurrigainesia. DJ Patele vaan terkkuja, täällä on Hurrigainesia. Se kuuntelee varmaan sitä aika lailla. Toi on joku ihmelle, toi ei lähde mihinkään roskiin. Oi. Hell. Onks tää sama kuin mulla? Onkohan se sama, mikä mulla täällä hyllyssä on? Katsotaan. Hell. Onks se mulla täällä hyllyssä jo? Täällä Vandamme hyllyssä. Pitää ottaa valo tänne sitten. Kun ei täällä muuten näe yhtään mitään, jos ei ole valoa tarpeeksi, kun tää kamera on niin saatti susi, kun tarvii. No, missä se perikunne nyt on? No voihan nenä! No, mihin mä sen laitoin? Löyty vaan. Nyt laitetaan toi vitosen ohjainkin tosta pois ennen kuin mä tota. Oho, täällä huutaa hoosia, näitä akku loppuu tästä ihan just, mutta mä näytän teille nopeesti, että on se tuolla, hellelelele. On se täällä, tossa se on. Missä mun käsi käy? Tossa se on. On se tuolla kahteen kertaan, joo.
sellaista. Tästä loppuu kohta akku, niin mä saan tämän pois. Niin mä rupeen täällä vielä jatkaa näiden elokuvien parissa. Täällä on vielä paljon katsottavaa vielä, mitkä lähtee pois. Niin on katsottavaa. Tässä on hurjasti vielä katsottavaa. Ei ollut kaikki. Kohta on kaikki elokuvat käyty läpi. Hommaa riittää niin, että te ette uskokaan näihin kuvia tunnelmiin. Nyt loppuu akku.